Real Machinerin vaihtokonerivistöstä Mustang 2041. Eli liukuohjattava kuormaa ja vuosimallia 2007. Käyttötunteja 2000. Hyväkuntoiset renkaat on. Mekaaninen liitin ja kauha kuuluu. Vähän tätä toistakin kylkeä. Rukataas vähän sisäpuolelta kanssa. Tämän koneen pyyntihinta 15 900. Siitä kesäksi hieno Mustangi alle. Katso lisää ja pyydä tarjous osoitteesta www.realmachinery.fi. Tervetuloa täyden palvelun koneryhmään.